Sillä itse sisällössä ja hengessä, niin siinä on hienosti puristettu ikään kuin oikeastaan koko suomalaisen tämmöisen kasvatusopin jaloen perinne ihan niin kuin hatun noston arvoisesti. Mutta se on niin kuin kattauksena sellainen, että en tiedä syökö ihmiset sen. Se kieli on niin kuin vaikeaa. Se on vähän tästä pedagogiikan esperanttoa, että se irtautuu tästä meidän koulun arjessa käytettävästä kielestä. Se on ähkyyn asti täynnä niin kuin lupauksia ja tekstejä, ja sen lisäksi siinä on ongelmana tietysti tämä paksuus, että kun se on niin monta sataa sivua, niin se ongelma on nyt se, mikä on kaikkien opetussuunnitelmien kohdalla, että se ei toteudu, jos sitä ei lueta. Kun mä oon nyt tavannut tämän vuoden aikana tuhansia opettajia, niin mä oon kolme löytänyt, jotka on lukenut sen perusteet. Ja nyt niin kuin me ollaan sen varassa sitten, että ihmiset tietyllä tavalla niin kuin rupeaa opettamaan tämän opetussuunnitelman mukaan, sen mukaan mitä joku kaveri kertoo, että siinä niin kuin lukee. Ja tämä on niin kuin sen ongelma. Mutta se itse idea on tosi hieno. Mä tykkään siitä, että erittäin vaikeassa poliittisessa tilanteessa, jossa syntyi tuntijako, joka oli tyhmä. Eli sille ei uskallettu tehdä mitään sille tuntijalle. Mä tsekkasin, että tässä tuntijassa on sellaisia prosentin heilahduksia, siis tähän niin kuin tuommoiseen peruskoulun ensimmäisen opetussuunnitelman tuntijakoon, ja maailma on niin kuin oleellisesti muuttunut. Niin me ei uskallettu siis tehdä, oliko se 2012, se radikaaleja ratkaisuja tuntijakoon, jotka olisivat olleet välttämättömiä. Me oltaisiin tarvittu aikaa näille tulevaisuustaidoille, jotka nyt sitten on siellä näinä laaja-alaisina niin kuin osaamistavoitteina, mutta joille ei ole aikaa. Ja sitten siellä on samoin toinen hieno idea, on tämä monialaiset oppimiskokonaisuudet, joissa on edelleenkin se ongelma, että niille ei ole merkitty aikaa. Olisin toivonut, että opetushallitus olisi sanonut sinne, että jonkun minimikeston, mitä sen pitää kestää. Nyt sitä ei sitten uskallettu tai saatu sinne laittaa, niin se on niin kuin mun mielestä semmoinen iso pettymys. Mutta mä niin kuin, ehkä niin kuin suomalaisen koulunkin osalta, niin voi sanoa opetussuunnitelmankin osalta, että se ei ole hyvä, mutta se voi olla silti maailman paras. Se on se, mihin nyt tällä kertaa näissä poliittisissa olosuhteissa sitten pystyttiin.